vähän semmoiselta kysymykseltä, että miten sun tää aamu lähtenyt ihan liikkeelle? Aamu on lähtenyt ihan hyvin liikkeelle, että tultiin jo hyvissä ajoin tänne ja pistää autoja kondiksi. Ihan hyvin. Mikä saisit on odotukset tämän päivän kisaan? No, voittoa lähdetään hakemaan, mutta pääasia, että saadaan vehkeä paskaksi. Sehän on se, että saadaan kaikki hajalle. Ja mitäs kausi on tähän asti nyt ylipäätään sulla mennyt? No se on mennyt ihan mallikkaasti, eli viime kisassa varmistui Suomen mestaruus. No niin, se meni hyvin. Oikein paljon onnittelua myöskin siitä. Kiitos. Onko sulla jotain mielessä jotain niin sanottuja pahimpia vastustajia, ketkä vois sut tuhota täällä ennen sua? Ei oikeastaan, ei niitä tule paljon edes katsottua, että ketä on samoissa erissä. Että kaikki voi tehdä sen, kaikki on pahoja vastustajia. Lähdetään ihan semmoisella liikenteeseen, että miten tää päivä on alkanut sulla? Aamulla lähdettiin aikaiseen kotoa ja vesisatteessa ajettiin tänne ja vähän on ollut vesisaitta täälläkin. Mutta muuten hyvillä fiiliksillä, että jännittää kovasti, mutta se kuuluu asiaan. No mitkä sun odotukset sitten tämän päivän kisaan, niin kuin tuloksellisesti tai muuten? No kyllähän sitä mestaruutta lähdetään ajamaan, mutta katsotaan miten tässä käypi. Siellä on kovia kuskia, vanhat mestarit on vastassa, mutta ei mitään ei saa ilmaiseksi ja tällit tulee olemaan varmasti kovia. Kyllä on niskat hellenä päivän jälkeen varmasti. Yleisölle tulee viihdettä kyllä varmasti. No mut sehän on se tarkoituskin. Niin mitäs sitten, onko sulla jotain mielessä jotain niin sanottuja pahimpia vastustajia tai jotain muita, ketä nyt olisi kentällä? No kyllä siinä on meidän erässä oikeastaan kaikki, että ne on semmosia konkareita, että ne on aina pärjännyt hyvin ja poispäin, että kyllä siellä kaikki on kovia. Mistä tää lähti tää sun Mario-idea tähän autoon sekä sun asuun? No paljon on fanitettu Super Mario aikanaan ja on pelattu peliä ja muuta silloin 90-luvulla, niin se on jäänyt kytemään sieltä ja nyt ajattelin, että tehdäänpäs tämmönen. Sieltä se tulee. Okei. Lähdetään semmoisen ihan, että mitkä oli ekat fiilikset siinä, kun sait tietää, että voitit tänne? No, vähän oli ehkä silleen jännitti. Oli vähän, että mitäköhän nyt, mitä pitää tehdä ja muuta. Mutta se oli sitten yllättävän helposti tuli että... Onks tää sun eka kisat, missä sä oot mukana? Oo. Okei. Ajamassa. Katsomassa oli viime vuonna, mutta Joo. Jännittääkö? Yllättävän vähän. Jännittän pienesti kyllä, mutta yllättävän pieni jännitys. No, mitä uskot, kuinka pitkälle pärjäät tässä? No, toivottavasti mahdollisimman pitkälle koitetaan mennä, että en tiedä yhtään. Tiedän minkä tasoisia kuljettajia tuolla vastassa, että kuinka hyvin tulee menee. Joo. Ja mitä sitten vähän jos ajattelee niin ensi kautta, nythän ollaan tämän kauden lopussa jo, niin jos ajattelee ensi kautta, niin aiotko seurata tätä lajia vielä ensi kaudella? Kyllä sitä ainakin kattoon tullaan, että Noniin. En tiedä tullaanko osallistumaan, mutta ainakin katsomaan. Noniin. Onko sulla muuten taustaa autourheilusta? Ei oikein autourheilusta. Autoista joo, mutta ei autourheilusta hirveästi. Minkälaista taustaa autoista? No, mä ropaan omia autoista, mä opiskelen logistiikkaa, että musta tulee rekkakuskin tavallaan. Että autot on lähellä sydäntä silleen, että rupean ajamista tekemään työkseni jossain vaiheessa.
adrenaliini? Vähän. No oliko hauskaa? Joo, olihan se ihan helvetin siisti. No niin, metkö uudestaankin jos pääset? Ehkä jos joskus tulee mahdollisuus, niin täytyy katsoa, voi olla.